Morjesta päivää. Me päätettiin ton rakkaan Siippani kanssa lähteä vähän katselemaan Mikkelin paikkoja tällä sunnuntai-päivänä. Katsotaan Mikkeliä ja samalla näitä työtiä. Täällä on ihan hyvä ilma vielä. Päätettiin, että lähdetään nyt päivällä, kun vielä aurinko paistaa. Että paljon mukavampi. Saa samalla vähän ehkä raitista ilmaakin. Mihin me lähdettäisiin ensimmäisenä? Lähdetään tuonne Naisvuorelle. Noniin. Siellähän me järjestettiin viime kesänä Suomen suurin TikTok-aalto-tapahtuma. Siinä on Tempo. Ollaan Mikkelin kesäteatteri. Naisvuoren kesäteatteri. Käydään kahtoo mitä siellä on. Onko siellä uudet mainokset tuolla seinässä? On. Kekkonen. Mennäs katsomaan. Tämähän on siis sellainen paikka, missä meikäläinen on osan kesästä töissä tänä kesänä. Suunnittelen tähän kesäteatterin näytelmään kampaukset. Tää on ihan kiva paikka. Vai mitä, Timppa? Joo. Täällä oli sitten viime kesänä Night is Finkovars Boys and Girls esiintymässä siinä TikTok-tapahtumasta. Tällä kyseisellä lavalla. Ootas mä käännän vähän tätä kameraa, niin näetkö ton katsomaan. Tämmönen. Jossain vaiheessa on ollut puhetta, että tää katsomo uusiutuu, että tulee vähän paremmat penkit tänne. Tää on siis katettu katsomo ja sitten myöhemmin tähän tulee ottakas kun mä menen tänne katsomon puolelle, niin myös myöhemmin katetaan toi lava, että pysyy näyttelijätkin kuivana sadekelillä. Tää on tosi kiva paikka keskellä kaupunkia. Siellä on Naisvuoren näkötornikin näkyy tuolta. Pikkusen käydään kohta sielläkin. Niin tähän on helppo tulla, mutta juuri kun on katettu kesäteatteri, niin sitten kun ei aurinko paista, niin saattaa välillä tuulla sillä, että on vähän kylmä, että aina kannattaa kesäteattereihin ottaa lämmintä mukaan. Täällä on aika mukavat nämä näköalatkin. Ja jo tästä kesäteatterilta. Tuolla on sitten siellä on esityksen aikana sitten, tai väliajalla kahvio ja semmoista. Äänikuppi. No niin, Timppa, ollako vai eikö olla? Tätä rinnettä pitkihän meillä kulki silloin viime kesänä se Suomen suurin TikTok-aalto, että täältä aina tonne. Tai tonne alas asti. Ei ihan ollut alas, mutta aika lailla. Oli hyvin kyllä sillain niin kuin ensi kerraksi porukkaa varmaan joku 300-400 väliltä oli TikTokkaajia. Varmaan kauhea huohotus kuuluu sinne kun hengästyy. Siellä on näkötorni. Nyt me ollaan siis tässä aika reunalla tätä Naisvuorta. Hirveän hyvää kunto, kun vieläkin huohotetaan.
käännetäänkö tää kamera, niin pieni hetki taas. Tää nyt ei ehkä ole ihan paras mahdollinen kulma, mutta kyllä. Joo. Kyllä tästä aika pitkälle näkee. Joo. Mitä sanoo Timppa? Tuleeksi. Niin tuulee. Tää on hieno paikka. On muuten kesällä varsinkin ja nyt siinä on menossa tuossa semmonen perusparannusremontti, niin siinä on hienon näköiset vesialtaat kesällä ja kukkaistutuksia. Jep, nyt tosi kiva paikka kahvitella. Ei pysty vaan näyttämään nyt niitä kivoja, kun on pressun peitossa. Mihin myös sitten seuraavaksi lähdetään? Katsotaan tuosta, käytätkö me satamassa. Vitsi kun täällä tuuleksi ei ole nyt erikko mikkiä mukana. Meitä kuuluuko tää ääni sinne, mutta kokeillaan. Käydään tuo satama kahtomassa tuossa. Siinä ohikulukissa vilkasta, onko torilla äpyliät. Tehdään näin. No niin, nyt tultiin tänne Mikkelin satamaan. Käydään vilkaisemassa. Täällä on vaikka minkälaista potskia rannassa. Joko on Selänteen Teemu tullut. Tääkin on vähän nyt kun keli on viileä, niin ei ole vielä ihmiset oikein liikenteessä, mutta täällä on kivoja potskia. Tuo Lula on tuossa, se on Selänteen Teemu vene ja se on minun tuoma tänne silloin aikoinaan tuotti Teemulle. No että Bello, sinä sitä kiekkonen, minä tuon sulle tuon vene. Siinä on semmonen meidän näköinen vene. Niin. Tämä vihreä. Joskus täällä oli siis, pakko kertoa, niin semmonen puinen vene, jonka nimi oli siis Vanha Pieru. Se nimi jo kertoo siitä, että mikä näköinen se oli. Mutta kyllä se pinnalla pysyy. Siellä on tuommoinen saunalauttakin tuolla perällä. Sitä voi kesällä vuokrata. Pari pientä moottoria sillä päässä tuonne. Minnekään asti sillä ei saanut ihan maailman ääriin lähteä. Siellä on joku rajoitus minnekin. Siellä on kylpytynnerit ja joo, siinä on Selänteen Teemu. Tää sais olla mun mielestä Mikkelin satama, niin sais ottaa vähän mallia Lappeenrannasta, että elävöittää tätä. Kieltämättä on kyllä vähän liian hiljainen, mutta kyllä täällä sitten kun kesä alkaa, niin on ihmisiä ja touhua ja tapahtumia. Mutta semmosia kojujuttuja kaipaisi tänne enemmän. Täällä oikeastaan on kuin toi. No on täällä pari kahvilaa. Kahvila on tuossa. Semmoisia tapahtumia järjestyy, varsinkin semmoista, mihin pystyy ihmiset osallistumaan. Niin mielellään tulisi sinne, kun ne pääsee itse sinne touhuamaan. Lähdetäänkö juomaan kaffekupit tuohon sataman kahvilaan? Mennään tuohon lasiseen. Sinne tuuliin. Lasihytti. Lysi. Joku semmonen eri. Satama burgeri on tommonen erittäin suosittu. Jos on kova nälkä. Sitten löytyy pokkaleipää ja... Jaksat sä syödä? Voitko jotain imellä? Otetaan jotain imeillä. Joku kiva imellä. Joo. Omenaleivos. Mä olen bebe-leivos. Otetaan semmoset omenaleivokset ja kaffet. Nonni. Siitä se kesä alkaa. Joo. Ihan sama onko kylmä vai kuuma, niin tänne tullaan kahville. Laitetaanko isoja vai pieniä kahvia? Isoja. Yes. Ja jätetäänkö maitovala näihin? Tois. Joo. Onko sulla kauramaitoa? Joo, löytyy Outlin kauramaitoa.
Hyvä. Oi, hyvän makusta varmasti. Korttimaksu mahdollista. Mulla on kortti tässä ainakin, jos ei sulla ole lompakko Mulla mukaan. ei mukana, mulla ei kun käteistä. No niin. Otahan sieltä. Kaksi isoa kahvia ja 2 omenaleivosta. 13,4. Hyvä palvelu. Oliko siis, siinä on toinen kahvi. Ja kuittia. En tarvi. Kiitos. Kiitos. Tarvitseeko pientä tarjotunta? Mä luulen, että nämä menee tälleen, kun laitetaan hetkeksi. Joo. Joo. Pois. On kyllä aika hyvä makuisia. Oh. Mulla on varmaan huulissakin Otetaan vyötärölle vähän kannakättä. niin kuin sitä ei olisi jo. Ainakin mulla. Käydään vielä tässäkin episodissa läpi tuo Stakala ja Immun maassa, kun siitä ei ole tullut yhtään ohjelmaa. Ei oo. Täytyy myöntää, että pikku pettymys oli. Kyllä minäkin ajattelin, että vanha kehäkettu on kuitenkin niin... On pitkään ollut Immu reenaamatta, mutta... Että se kokemus olisi siellä, mutta kyllä se on vaan... No, eihän se Stakalakaan mikään huono kaveri ole, että sillä on kuitenkin yleisurheilutausta, oliko nyt pikajuoksia, se oli... On reenattu ja näki siitä kropastakin, että on reenattu kaveri ja ottanut tosi kovia reenimatseja, kuitenkin puoli vuotta takana reeniä ne. Mutta mun mielestä se ei ollut ihan reilu jotenkin lähtöasetelma, että toinen pystyy treenaamaan ihan täysillä ja toinen tiputtaa samaan aikaan painoa. Plus sit se ikä siinä vielä. Että... Mutta Joo. Immu on silti meidän... Immo on hyvä äijä. Ei se muutamaan kuukautta, kun repäisi jo 30 kiloa, sen verran on tullut käytyä noitakin kehonrakennuskisoja, että tietää sitä, että alkaa vähän vetteä kuiville ja äly on ankkurissa, niin iso hatunnosto Immulle siitä. Joo. Stakalalle iso hatunnosto siitä, että yleensä tuli sinne kehään. Että kyllä se on silloin, kun häkiovi pannaan kiinni, silloin ollaan kahdestaan. Seuraavana on sitten Ice Cageissa on 2 kovakuntoista jätkää, pottukoira ja minä. Että potulle vaan terveisiä. Että Olette niin se samankokoisiakin. niin uhos tuolla kovasti, että koukut ossu. Pottukoira hommaa vähän sponsoria sinne, että lähdetään ottamaan matsia. Meillä ei ole pittuus eroa kuin 1,5 metriä. Jos pottukoira on, onko se 1,20 metriä vai 30 metriä? Ei saa olla iso. Minä voin ottaa polvilta sen matsin. Mutta joo, kohta päästään tosiaan. Tullaan semmoista aikaa niin sinne mökkihommille lähtee ja ei tarvitse teillä kaupungin filissä pyöriä. Kyllä on sunnuntaina aika hiljasta. Että... Tori ohi ajettiin, meinattiin, että otetaan siitäkin kuva, niin 2 pulua. Liekö se toinen ollut, oliko se edes hengissä? Ehkä nyt ei puhuta pulun pariskunnasta. Ei kun ihan oikeeta. Ja siinä on Toripulu kahvila, se on kiva paikka kanssa. Mutta on vielä niin kylmä, että jos ei ole niitä seiniä, niin pilkkihallarit pitää olla pienä, kun lähtee pihalle. Olisi kiva tosiaan, kun se kesä tuli. Niin. Kyllä. Sitten kaikki valittaa, että kun on kärpäsiä ja itikoita ja ei ole milloinkaan hyvä. Näin on. Tiedätkö me johonkin lähdetään vai? Hörpätäänpäs nämä kahvit ja katsotaan vaan. Oliko tässä melkein koko Mikki? Hyvä markkinointivideo. Mikkeli on oikeesti tosi kiva, etenkin kesällä. Mikkeli puolissa tulissa läpi. Joskus aikanaan sattui kaverille silleen, kun se puolisonsa kanssa moottorin pyörällä ajoivat. Minä olen kotoisin tuolta Leppävirralta, niin Sorsakoske ohi. Niin
sen puoliso taputti selkää siinä Koskenmäen piellä, että niin, milloin se tulloo Sorsakoski, niin kaveri sanoi, että se meni jo. Se oli niin äkkiä, että sitä ei kyyvissä oli jo kerännyt edes huomata. On tää sentään kaupunki. Onhan täällä siis Kenkävero ja Tertin kartano ja On hienoja paikkoja. On. Visulahti on ja vaikka mitä. Hiiden kirnuja. Joo, ja sit on tuossa on tuo, mikä se on se sotamuistomerkki, kato tuossa, missä ne tappeli. Porrassalmella. Porrassalmen. Porrassalmen taistelu. Siellä voitaisiin ajaa Porrassalmen taistelumuistomerkki, niin käydään lukemassa sitä tekstit siellä. Venäläiset ja suomalaiset nuijii toisiaan kepillä päin. Se on sitä rehellistä sodankäyntiä ja semmonen vähän niin kuin tuo Kistakala ottelu, että nyrkkejä otetaan vastaan, kun nykyään sitten on kaiken maailman droneet ja kaako-ohjattavat jutut ja miehet on ihan eri maassakin, ei ne ole siellä Tantereellakaan ne. Se on sitä teknologiaa, mutta se ei oikein niinku, minun mielestä ei ole niinku reilua sodankäyntiä. Varsinkin jos vastassa on semmonen, missä ei ole vasta keksitty polkupyörä, niin toiset männöi sinne ohjuksiin kanssa toistamaan sitä. Mutta lähdetäänpä käymään Porrassalmella, lukastaan sillä teksti, mihinkä aikana ne tappeli siellä ja lähdetään sinne. Tehdään näin. No niin, nyt ollaan täällä on käyty Porrassalmen taistelut aikoinaan. Tää on Porrassalmen, onks tää nyt muistomerkki sitten sillä nimellä? Mäpäs käännän taas kameraa, niin te näette. No niin, siinä on sitten nimilista. Vähän peruutan, niin näette ton. Tuommoinen. Tää kattoo vaan, ettei tuu autoja. Tää on siis ihan tällainen tien vieressä. Ne on aina vähän sellaisia niin kuin paikkoja mulle, että vetää vähän sillä hiljaiseksi. Osaa oikein höpöttää nyt mitään. On täällä ihan kivat näköalatkin. Katsotaan tuota taulusta. Minkä takia ne tappeltiin? No niin. Sattui just mies kohdalle, sanoi, että hyvät näköalat on sekin. Hyvä näköala kieltämättä, mutta niin näitä näköaloja. Porrassalmen taistelu 13.6.1789. Joo. Kustaan sota 1788. Kustaa kolmas aloitti kesäkuusta 1788 sodan Venäjää vastaan. Mm-hmm. Sitten tämä Porrassalmen taistelu on 1789. Venäläisten Savon suunnan pääosasto kenraaliluutnantti I.I. Mihlisolin johdolla löytyi Kyrössä Savon prikaatin heikon puolustusaseman. Tässä ne on nuijasotia käynyt. Ei on niillä varmaan ollut jo pyssyt sillä. Käypäs vähän tässä. Naiset on tämmösiä, että ne kattelee myös nämä näköalat täällä ympärillä. Ei tää oikein välity tästä. Tää on aika korkealla. Vaikkei sitä ehkä tästä hahmota nyt, mutta perskatin kylmä. Katsotaan mikä toi on. Mitäs tässä taulussa lukee?
siinä on Porassalmesta enemmänkin kartta. Joo. Nonni, meillä oli niinku idea tosi hyvä näyttää paikkoja, mutta nyt täytyy sanoa, että täällä on oikeasti todella kylmä. Todella kylmä ja ihmiset on varmaan kotona takkojen ääressä, kun ne kenellä takka on. Ei saatu ihan semmoista videoa kuin suunniteltiin, mutta mennään tänäänkin. Mennään sitten Kyllä se siitä kesällä vilkastuu. Kyllä, ja sitten tehdään toinen video vaikka samoista paikoista silloin, kun siellä on jotakin toimintaa, niin on vähän vertailupohjaa. No niin, nyt ollaan menossa kotia päin. Jotainhan meidän vielä piti Timppa kertoa. Joo, meillä on tulossa itse asiassa oma radio-ohjelma, jossa käsitellään vähän toisella tavalla näitä aiheita, semmoisella rennolla otteella. Ei kuitenkaan pistetä ihan läskiksi, mutta rennolla otteella savolaisittain. Ja ohjelman nimihän on? Ota nyt. Kulttuuri ja savolaisittain. Joo, kulttuuri ja savolaisittain. Mutta se ei ole mikään tällainen liian kulttuurelliohjelma, vaan sehän voi olla ihan periaatteessa mitä vaan. Tapahtumia, konserttia, urheilutapahtumia. Niin, ruokakulttuurista jotakin tai jostain tekstiileistä, sarjakuvista. Nämä kaikki on kulttuuria. Siitä saa aika semmoisen kattavan paketin. Niin, mitä olit Timppa sanomassa? Niin, että se kuuluu sitten ihan pohjoiseen asti. Rovaniemen taakse, läpi Suomen kuuluu. Kyllä. Tällä hetkellä on FM-oikeudet hetkonen. Taisi olla Turkua myöten on jo. Onko ne nyt? Joo, ja Pohjois-Savo ja Etelä-Savo ja Varsinais-Suomi ja tosiaan Lappi, Päijät-Häme. Sen kuuluu tosi laajasti, että pian varmaan koko Suomessa ihan mahtavaa päästä tekemään uutta aluetta. Ja me kerrotaan sitten vähän lisää, kun meille itselle on kaikki speksit niinku varmistunut ja päivämäärät ja tällaiset yhteistyökumppanit. Niin jos kiinnostaa saada niinku radiomainosta, niin meidän kautta saa niinku, meidän radiolla on omat speakerit, mutta sitten voi myös tuottaa radioon omaa mainosta tiettyä rahakorvausta vastaan, ja tästäkin kerrotaan mielellään niin kuin lisää, että saa laittaa viestiä. Meikäläisen Instagram-tili on Tömmarakatti ja mulla taisi olla ihan Timo Nissinen 9415. Niin sitä kautta voi ainakin ottaa meihin sitten yhteyttä ja voi ehdotella jotakin tänne YouTuben puolellekin. Tää nyt oli vähän tämmönen jäykempi pläjäys tänään. Meillä on yleensä aika huumoripitoista tää meidän sisältö, mutta välillä voi vähän hiljentyäkin ja katsella ympärilleen ja näin. Joo, ja pistäkää kanava siellä, että ei hirveän paljon pikkusen sinne on tullut. Tietysti meistä johtuva on se syy, koska aika paljon on kiireitä, ei ole keretty tehdä, mutta yrittää syventyä vähän enemmän tähän YouTuben puolelle, mistä tekee kanavan seurantaa. Kyllä, ja TikTokissa meidät löytää kans, mä oon Tömmarakatti ja hän on Viikinki, niin niillä nimillä niin TikTok-tilitkin seurantaa. Siitä löytyy pieruhuumoria. Niin löytyy. Ja kaikkea muutakin huumoria ja vähemmän huumoria ja asiapitoista keskustelua ja tämmöistä näykkää. Mutta nyt tältä erää se on moro!